Joo, eli tervetuloa taas videopostauksen pariin. ja Tällä kertaa meillä on tämmönen Walterin ö, langaton laturi. Lataustaso itse asiassa. Ja tää pitäis tota, niin mulla on tommonen pystymalli, veivin pystymalli tällä hetkellä. Ja nyt tota, niin mä tämmösen, oliks tää oli 30 euroa. 30 euroa. Tämä on siitä hyvä homma kyllä, että mä noita noit piuhoja on aina, niitä on niin älyttömästi, että, että mieluummin, tota, niin, jos on vaan mahdollista, niin aina langattomia, langattomia latauksia suosin jatkossakin, että katsotaan, lähdetään savamaan tätä pakettia. Oikaa. Oi, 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 heti, heti tippu, heti tippu, mutta tämmönen. Ihan tyylikäs. Tyylikäs vielä ja sitten siellä on totani, tietysti tämä johto, että tämähän on todella niin yksinkertainen ja helppo. Mä meinaan laittaa tämän tuohon tohon, tohon pc kiinni, niin mä saan siitä aina sitten. Mulla on toinen laturi tuossa. Toinen laturi tossa, että mä niinku alun perin su suunnittelin, että jos mä laittaisin autoon tän, että mä voisin langattomasti ladata. Ladata, mutta tota. Mä jätän sen tuohon pöydälle ja sitten mä totani, testaan myöhemmin, totani, että onko se tota. onko se sen kolmenkympin arvoinen Joo. Joo, niin tota niin pidemmittä puhetta, niin tämä video oli tässä, että muistakaa sitten tota tänään myös tulossa video ja semmoista, että se on ainakin vielä tänään tulossa. Että, Sitten viikonloppuna on noita kuvaushommia ja muita. Täytyy nyt katsoa, että miten, miten tämä. mä nyt ajattelin, että mä tähän päivään ajan nämä kaikki, kaikki videot pääasiassa, että mitä mulla oli tässä näitä uusia hommia, niin mä ajattelin, että mä ajan ne tälle päivälle nyt. Et katsotaan nyt. Katsotaan nyt, mitä videoita sieltä Tulee, mutta se on hyvää keskiviikkoa kaikille ja näihin kuviin ja tunnelmiin.